Moikka Peippo. Moi. Tosi kiva, että pääsit mun vieraaksi. Hei, oli kiva tulla. Siistiä olla täällä isolla kirkolla. Isolla kirkolla, kyllä. Hei, haluaisin kertoa aluksi, kuka sä oot ja mitä kaikkea sä teet. Ne, ketkä ei vielä tunne sua, niin sit tuntee. Siis haluun. Ehdottomasti haluun. Mä olen siis Peippo Laura ja asun tuolla Levillä. Ja mulla on pari kuntosalia siellä. Yksi joogastudio ja sitten järjestää erilaisia tapahtumia, muun muassa Arctic Challengea. Kirjoitan blogia, käyn puhumassa ihmisille, aikuisille käyn vetelemässä avareita naamaa, että herätkää ihmiset, ja sitten nuorille puhumassa vähän unelmista. Joo. Sitten mä oon äiti. Se niinku kantava teema onkin tässä nimenomaan se niinku omat unelmat. Harrastuksista, intohimoista, että on pystynyt luomaan itselleen uraa ja tekemään sitä. Miten, mikä niin kuin sun ihan eka juttu? Eli mikä on ollut se, että miten Peiposta tuli yrittäjä? Eli mikä on ollut se niin kuin eka askel, mitä sä oot lähtenyt tekemään? Onko se tullut jostain niin kuin harrastuksen vai intohimon kautta vai miten on päädytty? Mikä se eka juttu on ollut? Eli mä oon niin kuin junnuna tykännyt tosi paljon liikkua ja mä harrastin silloin yleisurheilua ja sitten tuli teini-ikä ja sitten alkoi kiinnostaa kaikki muu kuin se urheilu. Ja sitten alkoi menee vähän niin kuin mopo keuliin niin sanotusti ja sitten sille hommalle alettiin seis. Ja sitten jäi vähäksi aikaa niin kuin liikkuminen ja urheilu, mutta siitä mä oon aina niin kuin tykännyt siitä liikunnasta. Ja mähän olisin ammatiltani ravintolakokki. Kyllä, joo. Mä oon kokin töitä tehnyt monta vuotta ja mä oon myös päässyt matkustamaan ympäri maailmaa sen kokin työn kautta. Ja muutin Leville myös niin kuin tämän työn perässä ja painoin niin kuin persen ruvella töitä 1,5 vuotta ja Levillä. Ja sitten tuli semmoinen aika totaalinen niin kuin loppuun palaminen ja seinä vastaan. Ja sitten kun sä oot ihan pohjalla niin kuin itsesi kanssa, niin sä alat vähän miettiä uudestaan sitä, että okei, mitä mä haluan tältä elämältä, mitä mä haluan tehdä, mistä mä tykkään, mikä on mulle se intohimo. Ja sit, kun sä oot siellä pohjalla, sä muistat sen, että ai niin, että silloin kun mä liikun, niin mulla on ihan sika hyvä olla. Ja silloin oikeastaan niin kun, se on ollut semmoinen, niin kun, tiedätkö, tämmönen vaan, että puff, herätys. Ja silloin mä päätin, että okei, tästä päivästä eteenpäin, niin mä en ikinä tee sellaisia juttuja, joita mä en itse halua tehdä. Ja mä aion tehdä vain ja ainoastaan semmoisia asioita, mihin mulla on niinku intohimo. Mistä mä sytyn, mikä saa mut voimaa hyvin. Ja sit pikkuhiljaa aloin niinku tekee liikunta-alalla töitä ja aloin kouluttautua liikunta-alalle. Ja sillä tiellä ollaan 5 vuotta kohta. Tosi huikeeta. Tosi huikeeta. Minkä ikäinen sä olit silloin, kun sä totesit, että nyt kokihommat on niinku nähty ja pitää löytää jotain muuta? 21. Joo. Ja tuossa on tosi hieno niin kuin mun mielestä ajatus, mitä mä oon itse pyrkinyt koko elämän käyttämään, että just toi, että ei tee mitään, mistä ei tykkää. Et mulla on muutama kesäduuni, mitkä on ollut sellaisia pakollisia, että saa laskut maksettua. Mutta muuten on ollut silleen onnellisessa asemassa, että on pystynyt oikeasti tekemään semmoisia duuneja, että mistä tikkaa. Ja se olisi mun mielestä tosi tärkeää, että ihmiset uskaltaisi. Sehän vaatii monesti niitä uhrauksia ja kompromisseja ja on monesti paljon haastavampaa kuin se, että valitsee semmoisia asioita, mistä ei tykkää. Joo, ja siis niin kuin tavallaan se, että eihän se, niin kuin, kyllähän töitä pitää tehdä. Hmm. Ja siis se, että et sä voi heti välttämättä valita sitä sun unelmaduunia, etkä sä voi heti valita sitä työtä, johon sulla on se suuri intohimo. Tavallaan jostain on aloitettava se, ja on niin kuin tosi tärkeää muistaa, että jokainen työ opettaa jotain. Ja jos miettii vaikka niin kuin sitä, esimerkiksi kun itse ollut ravintola-alalla, niin siis mä en olisi tällainen, jos se mä olisi ollut ravintola. Mulla ei olisi todellakaan näin pitkä pinna, enkä mä olisi oppinut asiakaspalvelua tai mitään muutakaan. Tai niin kuin itse olisi niin kuin siivonnut mökkejä ja ollut pesulassa töissä. Ja mä olen ollut siis lammas teurasta, mä olin jopa töissä. Että tuokaa vaan lammas, niin mä osaan teurastaa sen. Niin tavallaan ne kaikki on opettanut jotain. Ja ne etenkin opettaa susta itsestään, että mitä sä haluat tehdä, mistä sä tykkäät. Ja jos et sä kokeile rohkeasti kaikkia niin kuin töitä, niin sä et myöskään voi niin kuin löytää tavallaan sitä sun unelmajuttua. Et niin kuin myöskään ei saa pelätä sitä työtä ja sitä niin kuin työhön tarttumista. Oli kyse mistä tahansa työstä, koska jokainen työ on ihan yhtä arvokas. Kyllä.
Mutta sitten kun sä teet sellaista työtä, mihin sulla on palo, niin sä et enää tee töitä. Onko sä yrittäjyyteen niin käynyt mitään koulutusta vai onko sä vaan oppinut työn kautta ja kokemuksella? Kyllä ihan niin kuin työn kautta. Mä oon ollut nyt yrittäjä 2,5 vuotta kohta. Ja totta kai mulla on silleen onnellinen asema, että yritys, jonka mä nykyään itse omistan, niin mä oon ollut siinä töissä ennen kuin mä oon ostanut tämän yrityksen, eli Levy Wellness Clubin. Ja tietenkin ties sitten, että mitä siellä yrityksessä on ja tavallaan nähnyt sen potentiaalia, mihin sen pystyy viemään. Ja sitten se, mikä on mulla se onnellinen asema, on se, että mun koko perhe, mun koko suku on kaikki yrittäjiä. Että mulla on kasvettu siihen, että aina tehdään töitä ja niin kuin se, että aina pitää yrittää ja koskaan ei saa luovuttaa ja niin kuin saa epäonnistua ja näin poispäin. Että tavallaan mä oon nähnyt niin kuin omien vanhempien ja isovanhempien kautta sen niin kuin yrittäjyyden polun. Ja ehkä se on mulle tosi luontainen polku, että sä tavallaan, sulla on se vapaus, mutta sitten se vastuu. Se on niin kuin, joo. Mut en ole siis tosiaan mitään kouluja käynyt yrittäjyyteen. Eikä, en mä tiedä, yrittämisen oppii yrittämällä. Niin, kokeilemalla ja epäonnistumalla ja sitä kautta onnistumalla. Niin, kysy apua ja sitten se, mitä ei osaa, niin ulkoistaa. Siis just näin. Missä vaiheessa toi Arctic Challenge astui kuvioihin? Arctic Challenge on järjestetty ekan kerran 2015. Ja se on niinku tämmönen rakkaudesta lajiin ja täydelliseen hulluuteen. Meillä oli tämmösiä bootcamp-treenileirejä, Levillä järjestettiin. Ja sitten niiden treenileirien lopussa oli aina semmoinen pieni esterata. Ja sitten se oli tosi hauska siis aina, että jengi oli ihan fiiliksissä siinä. Ja sitten itse olen rakastanut noista estejuoksukisoista ja tykkään ihan hullu tuommoista itsensä ylittämismeiningistä. Ja kiersin niinku ympäri maailmaa käymä siis kisoissa. Ja sitten mä olin vaan, että ei vitsi, että niinku, et pitäisiköhän Leville järkkää tämmöinen. Sitten mä olin vähän, että ei kai. Ja sitten joku niistä bootcampiläisistä sanoi, että hei, varmaan niinku joku muukin voisi tulla näihin. Ja sitten mä ajattelin, että joo, no hitto, että aletaan tekemään tämmöistä. Ja tosiaan siinä kannetaan siis semmoista pölliä se koko matka mukana. Ja sitten kaikki oli vaan se, että eihän kukaan tule tänne vapaaehtoisesti kantamaan pölliä tunturiin. Ja sitten mä ajattelin, tulee. Ja sitten kaikki, että ei puhuttiin. Ja vähän niin kuin piti hulluna. Ja ekan kesän tuli 150 kisaajaa ja sitten viime kesänä oli sitten niin kuin täyteen myyty se tapahtuma, eli 900 kisaajaa. Tosi huikea kasvu. Joo. Tosi huikea kasvu. Ja se on kyllä semmoinen, että sitten vähän niin kuin once you go to Arctic Challenge, you never come back. Että siis se on niin kuin, siihen jää koukkuun. Ja siinä ei ole ajanottoa koko kisassa. Siinä ei laiteta ketään mihinkään järjestykseen. Ja kukaan ei saa lähteä radalle yksin. Eli sulla pitää olla vähintään kaksi joukkuessa. Ja se on niin oikeastaan se, mitä mä halusin Arctic-challengeen sanoa, että oikeasti kuka tahansa pystyy, jos ne itse haluaa. Ja se, että tehdään yhdessä, on paljon voimakkaampaa ja siistimpää kuin se, että mennään yksin ja painetaan tuolla niin menemään. Ja se on niin se, mikä erottaa meidät sit kaikista niin muista kisoista. Toi on tosi makea ideologia ja vähän niin samanhenkinen ideologia, mikä meilläkin on täällä. Tiimihenki ja yhdessä tekeminen ja kannustaminen ja nimenomaan niin kuin itsensä voittaminen. Kyllä. Ja se, että se on niin kuin, monesti sitä ajatellaan, että vaikka joukkueessa, jos on, tai ihan sama mitä te teette, että on tosi eri tasoisia. Mutta täytyy muistaa, että jos on eri tasoisia ihmisiä, jotka treenaa, kisaa, mitä tahansa, niin molemmat joutuu ylittämään itsensä omalla tasollaan. Se, joka on ihan sikakovassa kunnossa, joutuu ylittämään itsensä siinä, että se joutuu hillittämään itseä ja kannustaa ehkä sitä toista. Ja sitten taas toinen joutuu ylittämään itsensä niin kuin fyysisten voimien kanssa. Et tässä maailmassa pitäisi ihmisten paljon enemmän kannustaa toisia. Totta kai se vaatii paljon enemmän sulta, se että sä kannustat ja meet tsemppaat toista, heität yläfemmat, sanot, että hyvää työtä tai mä ihailen sua tai mitä muuta, mitä tahansa. Kuin sit se, että sä seisot siellä nurkassa ja katot ja oot kateellinen ja lannistat. Siitä saa valtavasti energiaa ja sillä pystyy antaa valtavasti energiaa. Just näin. Tosi hieno ideologia. Mä oon huomannut niin itteni kohdalla ja sitten monen muukin kohdalla, ketkä on tämmösiä, niin kuin Johanneksella mun mielestä, Laine Johanneksella hieno termi, sarja innostuja.
niin tota, että kun lähtee tekemään asioita, niin sitten ne vie sua aina johonkin uuteen siistiin juttuun ja taas uuteen siistiin juttuun ja uuteen siistiin juttuun. Ja sulki on niinku selkeästi käynyt tämä sama kaava. Eli sä oot avannut sen Wellness Clubin, tai lähtenyt siihen niinku yrittäjäksi, sit sitä kautta on tullut toi Arctic Challenge. Ja onko sen jälkeen niinku ruvennut tulee sitten tämä niinku puhujapeippo, vai onko se ollut jo ennen Arctic Challenge? Et kumpi on niinku vienyt kumpaan suuntaan? No kyllä se on niinku sen jälkeen tullut tämä puhujapeippo niinku aika pitkälti, että oikeastaan niinku sen, että on uskonut siihen, mitä on niinku tehnyt ja uskonut itteensä ja siihen, että vaikka monet on ehkä sitä mieltä, että on täysin järjetöntä, että mulla on pari kuntosalia kylässä, jossa asuu 800 ihmistä. Mulla on siis 4 jokaiselle Sirkankylän asukkaalle. Ja, tota, ja on ihan järjetöntä järjestää keskellä kesää off-seasonilla urheilutapahtumaleville, jossa ihmiset juoksee vapaaehtoisesti pölliolalla. Se on ihan järjetöntä. Ei siinä ole mitään järkeä, mutta ei kaikesta tarvitse olla järkeä. Ja siitä tavallaan, se, sitten kun sä saat ne lyötyä läpi, niin ensin ne vihaa sua ja sitten rakastaa sua. Ja sit kun ne rakastaa sua, niin ne haluaa tietää, että miten sä teit sen. Tai et miten sä pystyt uskoa siihen. Ja mun ensimmäinen iso puhekeikka oli tämmönen, kun Nordea pyysi mut lasten ja nuorten säätiön unelmafoorumiin puhumaan nuorille niin kuin omasta tarinasta ja polusta ja kaikesta siitä, mitä mä oon. Ja se oli semmoinen niin iso puhekeikka itselle ja tosi merkityksellinen, koska se oli semmoinen, että okei, että wow, että joku niin kuin katsoo mua ylöspäin ja haluaa, että mä tuun puhua. Ja sitten kun mä kävin puhua sen keikan, niin sitten yhtäkkiä vaan tiiäks, alkoi tulla ihan hullun puhekeikko. Että hei, että mekin halutaan ja me halutaan kans palaa tota peippoon. Ja sitten mä oon huomannut, että mä oon syttynyt tosi paljon siihen puhumiseen ja se, että tavallaan miten valtavasti sä pystyt inspiroimaan ihmisiä ja kannustaa ihmisiä ja se, että vaikka mä saattaisin puhua 200 ihmiselle, niin siellä on aina se yksi oikeasti, joka vaikuttuu siitä ja ehkä saa niinku itsestään sen potentiaali esille ja niinku se on jotenkin ihan mahtavaa, miten sä pystyt niinku saamaan ihmiset heräämään sen puhumisen kautta. Läheltä saanut seurata tuota Hattusen Johanneksen puheuran nousuun, niin se niin kuin pystyy hyvin rileittämään tätä niin kuin samaa fiilistä myös siltä puolelta. Ja te olette käyneet kimpassakin tekemään ainakin yhden kiertueen. Joo, me ollaan tosiaan Hatsulon kanssa tuossa lasten ja nuorten säätiön Dreams-toiminnassa mukana, niin me ollaan tämmöisiä yhtiä Dreamstereitä. Ja oltiin viime keväänä, tehtiin yhdessä tämmöinen koulukiertue tuolla pohjoisessa, käytiin yläkoululaisille puhumassa unelmista ja intohimosta ja tota, tavoitteista ja kaikesta tällaista. Ja nyt tullaan itse asiassa lokakuussa käymään uusi kierto ja nyt ollaan täällä pääkaupunkiseudulla sitten. Tosi hienoa. Se on kyllä, se on tosi iso asia, merkityksellinen itselle ainakin. Että on ja mä uskon, että sillä on tosi iso vaikutus nuori ja tota, antaa ehkä semmoista niin kuin erilaista kulmaa ja inspiraatiota, uskoa siihen niin kuin omaan tekemiseen. Että pakko tässä välissä muuten tähän nyt hyvin liittyen, niin kysyt, että onko ollut hyvä koulussa? En. Mun 9-luokan päättötodistuksessa taisi olla aika nätisti niin kuin 5 ja 6. Mulla on liikunta, kuvaamataito, musiikki, niissä mä olin tosi ässä. Ja kaikki muut ei niin ässä. Joo, kyllä mulla taisi niin kuin liikunta taisi olla niin kuin 7 esimerkiksi. Ja mä itse asiassa just yksi kerta löysin mun yläasteen päättötodistuksen, niin 5, 6, 7. Kyllä. Joo, ja sit mun äidinkielen opettaja oli sitä mieltä, että mä en varmaan tule koskaan tekemään sellaista työtä, missä pitää kirjoittaa. Niin terveiset sinulle. 1/2 elannostani tulee nykyään kirjoittamisesta. Sä oot taas loistava esimerkki siitä, että se koulu ei ole välttämätön. Mutta mä uskon siihen, että jos sen peruskoulun niin kuin vähän paremmin skarppaisi kuin esimerkiksi itse, niin siitä olisi pelkästään vaan hyötyä. Että esimerkiksi mulla se on ollut, että kun on ollut tosi huono äidinkielessä ja tällaisissa matematiikassa, niin sitten on joutunut niin kuin nyt opettelee niitä kielioppijuttuja ja katsoo ja oiko lukee ja katsoo, että mihin nämä pilkut tulee ja mitä tässä tapahtuu. Niin, onko se itse homman tormennut samaa vai onko se ollut vaan synnynnäisesti lahjakas? En. Mä en todellakaan ole synnynnäisesti lahjakas. Ja,
Ja siis sitähän se just on. Että totta kai mulla nyt harmittaa se, että mä en keskittynyt siellä koulussa, koska mä en osaa yhä edelleenkään yhdyssanoja. Mm. Ja mä joudun niin kuin lukemaan mun tekstit 5 kertaa läpi ja mä huomaan, että siellä on ihan sikana kirjoitusvirheitä. Ja mä joudun tekemään niin kuin 2 kovemman työn kaiken eteen. Ja tavallaan se, että jos olisi vähän jaksanut kuunnella siellä koulussa, niin olisi aika paljon enemmän kartalla ja tavallaan sun ei tarvitsisi yrittää niin paljon. Mutta koulu on tosi tärkeä ja etenkin peruskoulu. Mä en niin kuin missään tapauksessa sano sitä, mutta myöskin se, että myös kouluissa mä toivoisin, että enemmän uskottaisi niihin nuoriin ja annettaisi jokaisen oppi omalla tavalla ja etenkin kannustettaisi niitä tekee niitä niille tärkeitä asioita. Et tavallaan me eletään vuotta 2018. Sä voit työllistyä ihan mihin vaan. Oikeesti. Ihan mihin vaan. Niin ei ole enää olemassa niitä oikeita ammatteja, vaan sä voit oikeesti tehdä itsellesi ammatin siitä, mitä sä rakastat. Ja se on vaan vähän harmi, että meidän koulutusjärjestelmä ajaa sua yhä edelleen vaan niihin oikeisiin ammatteihin. Ja silloin kun me pusketaan niitä johonkin tiettyyn lokeroon niitä nuoria, niin me lannistetaan niitä ja silloin me lannistetaan myös se into siihen oppimiseen. Mut jos joku haluaa tanssia, niin perustelee sille, että miksi myös tanssia tarvii äidinkieltä tai matematiikkaa. Toi on tosi hyvä, koska mullahan oli nimenomaan se asenne, että mä en tuu tarvii tätä, enkä tätä, koska mä en tuu tekemään koskaan tämmöisiä töitä. Kyllä. Mutta sitten se, niinku, sen on huomannut, että mun mielestä niinku ehkä loistavin esimerkki niistä on ollut se, että mä olin sille, että minä en ruotsia siis koskaan tarvitse elämässä. Että aivan turha juttu opiskella tällaista kieltä. Mutta sitten tosissaan olen 9 vuotta töissä tuotepäällikkönä ruotsalaisessa firmassa Suomen. Onneksi kieli, että company language oli englanti. Onneksi. Siellä paljon puhuttiin myös ruotsia ja sitten kun kaikki muut kollegat tuli Pohjoismaista muualta, niin aika paljon niissä yhteisissä palavereissa se niin kuin harhautui sinne ruotsin puolelle, kun ne sanoi joku sana, että et muista taas puhua englantia. Kyllä. Mut sitä ei koskaan tiedä, että missä se tarvitsee sitä, mutta kaikki noin peruskirjoitus, matikka, kielet, niin niistä ei ole mitään muuta kuin plussaa ja hyötyy sulle. Että kyllä. Se on just, toi on tosi hyvä pointti, että se vastuu siinä opettamisessa olisi nimenomaan se innostaminen eikä lannistaminen. Että toisaalta perustella, koska ei ne lapset sitä välttämättä siinä vaiheessa kapinahengessä tajuu, että mikä se juttu on, kun se oma sektori on aika kapea, mihin katsotaan, että tämä on niinku se mun homma ja näitä mä tarvitsen, vaan sitä vaatteista, että tälleen näin. Että. Kyllä. Joo, ja siis se, että niinku, et tavallaan myös, niinku, että et nuoret itse tiedostaisi se, että miksi niille on se koira tärkeä. Koulu tärkeä, että et jos niillä on joku unelma, niin vähän yrittäisi miettiä isommin sitä, että mihin mä mun unelman toteuttamiseen tarviin näitä taitoja. Kyllä, tosi hyvä. Painat paljon hommia, oot monessa mukana. Tavallaan kuulostaa, tai saat kuulostamaan sen myös tosi helpolta, mutta tiedän, että se ei välttämättä aina ole helppoa. Ja onko välillä haastavaa? Tekeekö mieli laittaa hanskat tiskiin? Ei tee mieli laittaa hanskoja tiskiin, mutta onhan se tosi haastavaa. Mä teen töitä ihmisten parissa ja tavallaan mä teen myös töitä kotona. Mä oon yksin mun pojan kanssa. Ja mä en koskaan saa arjessa semmoista hetkeä, tiiäksä, niin kun, että mä menen yksin suihkuun ja tiiäks, mä voin vaan hengittää siellä suihkussa. Sitä tilannetta ei tuu niin kun mun elämässä. Ja niin kun siinä on aina joku. Musta tuntuu, että niin kun tavallaan mä oon aina jotakin varten. Joko mä oon mun asiakkaita varten tai sit mä oon mun työntekijöitä varten. Ja jos mä oon mun työntekijöitä varten, niin sitten niin kun siinä on joku, joka on jotain musta vailla. Ja sitten kun mä menen kotiin, niin sit mä oon mun poikaa varten. Ja se niin kun, jos et sä tiedä, miksi sä teet niitä asioita ja sä et halua tehdä niitä asioita, niin se olisi tosi uuvuttavaa ja sä olisit tosi väsynyt ja sä olisit ihan rikki. Mutta mä tykkään siitä, mitä mä teen. Mä oikeesti, niin kun mä en ole ikinä saanut mistään niin kovia kiksejä kuin se, että me esimerkiksi asiakkaan kanssa onnistutaan jossain niin kun valmentamisessa. Tai eilen, kun mä olin vetää treeneitä ja jään TFV-stadilla,
Niin mä olin ihan sikaväsynyt koko päivästä. Mä olin mennyt ihan niin kuin, tiedätkö, kun luoti juna täällä ympäri isoa kirkkoa. Ja tota, sit kun mä näen, niin kuin, tiedätkö, että se jengi hymyilee, ne nauraa, niillä on pikkasen punaiset posket, niin tiedätkö, kaikille tulee taas se tarkoitus, että ai niin, tän takia mä teen näitä juttuja. Tai kun mä oon puhumassa ja mä lopetan sen mun puheen ja jengi nousee ylös ja taputtaa ja joku tulee halaamaan, että kiitos. Niin mä muistan taas, että miksi mä teen näitä asioita. Minkä takia mä oon jotakin varten koko ajan siinä. Tai sit kun mä oon painanut pitkän päivän, mä oon antanut kaikkeni siellä töissä ja mä kävelen sinne päiväkodin pihalle, mä avaan sen päiväkodin oven ja siellä on niinku maailman iloisin pikkupeippu, joka on eniten fiiliksissä siitä, että äiti tuli! Niin mä muistan, että miksi mä jaksan tehdä näitä asioita. Ja miksi mä haluan tehdä niitä asioita ja miksi mä teen sellaisia asioita, joihin mulla on intohimo, jotka on mun unelmi, on se, että joku päivä mä haluan, että mun poika saa tehdä sellaisia asioita, johon silloin intohimo, joka on sen unelma. Ja jos mä en itse elä omien arvojeni mukaisesti ja mun unelmien mukaan ja mun intohimon, niin kun tee sellaisia töitä, jotka on mun intohimo, niin eihän mun poikakaan oppisi esimerkkiä siitä, että se on mahdollista. Ja niin kuin myös mä tiedän, että mulla on tosi paljon seuraajia, jotka katsoo ehkä mua ylöspäin ja ihailee sitä, että vau, että toi voi tehdä niitä sille tärkeitä asioita. Mä näytän esimerkkiä ja se auttaa mua jaksaa. Totta helvetissä mä oon väsynyt, ihan niin kuin kaikki muutkin. Mulla on ihan samanlaiset ongelmat kuin kaikilla muillakin. Ja mulla on ihan varmasti ihan yhtä paljon vastoinkäymisiä kuin kaikilla muillakin, niin kuin meillä kaikilla. Mut jos sä teet niitä asioita, jotka on sulle merkityksellisiä, jotka on sun arvojen mukaisia, jotka on sulle tärkeitä, niin sun ei tarvii kysyä itseltäsi, että miksi sä teet jotain tai miksi sä raahaudut sinne töihin. Ja jos sun pitää miettiä sitä, että miksi sä meet töihin tai että sä oot töissä ja sä mietit, että voi vattu kun vituttaa, niin sit kannattaa oikeasti miettiä, että miksi sä teet niitä töitä. Tosi hyvin sanottu. Mites yrittäjyys ja pikkupeippo, tässä vähän sivusitkin, niin meneekö hyvin ristiin? Sä oot ehkä sille ainakin, mitä on seurannut sosiaalisessa mediassa, niin saat sen ainakin näyttämään sieltä, että se on niinku hyvin niinku sulassa sovussa. Siinä on haasteensa. Tietysti kun mä oon yksin yrittäjä ja se, että jos nyt firmalla tapahtuu jotain, niin se on niinku mun on hoidettava se asia. Ja tavallaan se on aika, voisiko sanoa, tietyllä tapaa aika raskasta, kun sulla on vastuu yrityksestä yksin, niin kuin sen toiminnasta ja taloudellinen vastuu. Sitä myötä sulla on vastuu siitä kodista, vanhemmuudesta, sitten sulla on vastuu niin kuin taloudellisista asioista niin kuin kotona. Niin se on aika semmoinen niin kuin raskas niin kuin kivireki perässä vedettäväksi. Ja tavallaan kun ymmärtää sen, että siinä on tosi iso taakka, niin sitten on myös ymmärrettävä niinku tavallaan omien voimien rajallisuus ja sen oman, niinku se mihin se aika riittää, niin sen rajallisuus. Ja mä oon tehnyt tosi selkeäksi sen, niinku, kuinka monta tuntia mä teen suorittavaa työtä ja mä en luista siitä. Et se on niinku tavallaan mun on pidettävä niistä kiinni, jotta mulla on aikaa olla mun pojan kanssa. Ja se on tosi silleen, että tavallaan sä yrittäjänä mietit aina silleen, että no jos mä teen vähän vielä, niin sit firma menee paremmin. Mutta mä en voi tehdä sitä, vaan mun on laitettava myös itselleni tosi selkeät rajat, että mitä mä teen ja missä mä teen. Ja niin kuin selkeät ikään kuin säännöt itselleen. Ja mä pidän tosi tarkkaan kiinni siitä, että mä teen tietyn määrän töitä päivässä, mä treenaan, mä syön hyvin, mä nukun hyvin. Ja niillä sä jaksat. Pikku peippo kulkee joka paikassa mukana. Ihan sama mihin mä melkein menen, niin se on aina mukana. Jos mulla on puhekeikka Helsingissä, niin töttörö, siinä me tökötetään molemmat lentokoneessa matkalla Helsinkiin. Ja totta kai mä tarvin apua tosi paljon siinä. En mä pärjäisi yksin. Mun ystävät on niin kuin kaikki kaikessa mulle. Ne auttaa aina, kun mä tarvii. Mulla on, joka kaupungista löytyy niinku pikkupeipolle tuttu lastenhoitaja, joka tulee aina sit leikkiä sen kanssa siksi aikaa, kun mä oon puhumassa jossain. Mut se ei estä mitään. Se ei rajoita mitään. Se on vaan järjestelyä ja sitä, että sä haluut tehdä ne asiat. Mulla aina särähtää korvaa, jos joku sanoo, että
kyllä mä muuten, mutta kun, niin ei. Se ei oo, silloin se ei ole sun juttu. Sä et halua sitä tarpeeksi. Jos sä haluat tehdä jotain asiaa tarpeeksi, sä koet, että se on sulle merkityksen, niin sä löydät keinot. Mä mietin, siis se on oikeasti näin. Viime kaudella mä kävin 2 koulua. Pyöritin firmaa, kävin heittää puhekeikkoja, tein valmennusta, kaikkea. Ja mä löysin kaikkeen siihen ajan. Kaikkeen löytyi se aika ja kaikkeen löytyi se keinot. Se vaati mulle pikkasen enemmän, mutta mä halusin tehdä ne kaikki asiat. Ja pikku Peppo kulki mukana. Mä järjestelin ne asiat niin, että se on mahdollista. Kyllä. Koska ne oli mulle tärkeitä. Ja jokainen löytää ajan niille asioille, jotka on tärkeitä. Asiat on mahdollisia, jos niitä haluaa tehdä. Ja se, että mulla oli esimerkiksi Minni Vääräli kanssa, ketään kanssa 2 lapsen kanssa asuu yksi. Ja myös loistava esimerkki siitä, että sekään ei ole se niin kuin syy, että miksi ei voi sille tehdä asioita. Kyllä. Ja tosi hieno. Se hyvin myös sujuvasti vastasit mun yhteen kysymyksistä, mitä mä ensin kysyin, että mitä Peipolle on hyvinvointi. Mutta sehän tuli siellä hyvin, että treeni, hyvä ruokavalio ja tarpeeksi unta. Onko jotain muuta, mitä sä haluaisit tuohon hyvinvointikulmaan lisätä? Että tuleeko sulle jotain? Että mitä se, mikä hyvinvointi on sulle noiden lisäksi? Onko siinä jotain muita niin kuin tärkeitä asioita? Siis hyvinvointi on tila, jossa sä oot kiitollinen ja onnellinen ja sulla on hyvä olla sun päässä ja sun kehossa. Ja monet ehkä ajattelee, että se hyvinvointi on vaan sitä, että sä syöt parsakaalia tai käyt treenaamassa. Ne on tosi tärkeä osa sitä, mutta myös sulla täytyy olla hyvä olla siinä, mitä sä teet päivittäin. Sä et voi hyvin, jos sä esimerkiksi teet työtä, jossa sä et viihdy. Sä et voi hyvin, jos sä oot paskassa parisuhteessa, vaikka sä kuinka söisit parsakaalia ja vaikka sä kuinka kävisit treenaamassa. Mutta jos sulla on huono olla niinku henkisesti, niin sä et voi hyvin. Ja nää on niinku ehkä tavallaan ihmiset vähän niinku on hukassa sen hyvinvoinnin kanssa. Ja tässä yhteiskunnassa, jonka mä näen aina kun mä tuun tuolta mun kuplalevistä tänne näin, niin se jatkuva suorittaminen ja niinku oravan pyörässä kulkeminen, niin se on aika surullista katsottavaa. Mut itselle hyvinvointi perustuu aika pitkälti semmoisiin kulmakiviin, että mä nukun tosi hyvin. Eli mä en niinku ikinä nipistä sieltä yöunista. Vai sit en, no nyt kun olen reissussa, niin nyt on ollut vähän pakko. Ja sit se, että vaikka ehtisi treenaa, niin söisi tosi hyvää ruokaa. Ja se tosi hyvä ruoka ei tarkoita niinku pizzaa, vaan siis oikeasti niinku laadukasta ruokaa. Liikkuu ja pitää ympärillä sellaisia ihmisiä, jotka tukee sitä sun hyvinvointia ja kannustaa sua ja niin kuin kaivaa susta sun potentiaali esille ja nostaa sut ylös, kun sä et itsekään usko ittees. Ja sitten mulle on tosi tärkeä elementti myös se luonto ja sit niin kuin ulkona oleminen ja metsässä oleminen. Et sit kun mulla alkaa vähän mopokeuli ja alkaa kierrokset käymään aika kovalla, niin sitten mä oon se peli poikki ja Peippo lyö pikkupeipon rinkkaa ja sitten me lähdetään jonnekin autiotuvalle 9 yöksi ja puhelimet pois ja kaikki pois. Et se on niinku mulle semmoinen tosi rauhoittava elementti. Ja jokaisella on semmoinen, että myös niinku tehdä niitä asioita, joissa ei välttämättä ole mitään tarkoitusta tai tavoitetta tai jotain muuta. Et myös käyttää aikaa niihin joillekin musiikki, tanssi, piirtäminen, en minä tiedä, posliinimaalaukset. Kaikki käy, mikä toimii, niin. Toimii itselle. Tosi niin kuin siisti kuulostat onnelliselta. Kyllä mä itse asiassa oon tosi onnellinen. Joo. Et paljon saa tehdä ja painaa ja välillä vähän väsyttää ja näin, mutta mä oon kyllä kauhean onnellinen siitä, mihin mä oon elämässä päässyt. Ja niin kuin tavallaan, että saa tehdä oikeasti itselle niitä merkityksellisiä asioita ja toivottavasti saa mahdollisimman pitkään tehdä. Kyllä. Hei, loppu 3 vinkkiä menestymiseen. Mitkä on niin kuin Peipon ultimate? Älä ikinä välitä, mitä muut on mieltä. Se on ihan 1. Sä tiedät itse parhaiten, mihin sä pystyt. Ja usko siihen, mitä sä lähdet tekemään. Eli usko ittees, niin sitten muut uskoo sun ympärillä siihen. Ja
älä ikinä koskaan luovuta. Saa mokaa, saa kaatua, saa tehdä virheitä, saa epäonnistua, mutta ne on vaan hidasteita. Ja se, että koskaan ei koskaan saa luovuttaa, jos itse uskoo siihen. Kyllä. Siinä on 3. Tosi huikka. Tosi siisti, että pääsit mun vieraaksi. Kiitos. Oli kiva tulla.